Mä tuin tänään tiputtamaan todella kovat riimit. Tässä uutta raitaa sekä uutta biisiä. Teknisiä ongelmia PT2. Tässä on just tätä aitoa kamaa, mitä tuitte juuri tänään kuuntelemaan. Ei Niko toksoi. Mä tiedän, että sun faijasi ei tykkää näistä faktoista, koska täällä on näitä kovia vitun ainei. Mä teen tästä jokaisen niitä biisejä, jotka todellakin ihan vitun naivei. Pakko myös myöntää, kyllä muakin vitu taisi olla myös sinä, koska sulla ei oo mitään järkeä päässään. Sä voit vaikka mennä istu sähkötuoliin. Mä sanon vaan sulle, että hyvää huomenta vaan. Ei mitään muuta sun elämää. Sun elämäsi mene ihan päin vittuun. Tässä on sulla sitä uutta ja tän vitun dissi. Savolaiset on tänään taas palannut. Tässä on teille sitä aitoa vitun räkän nokat boys. Koilukylä, ja mikä se huudi on? Mä en edes tiedä sitä mestaa edes ollenkaan. Koilukylä, siellä on sun pelkki räkänokki, kuten sinä Niko toksoi. Sä varmaan hapitat siellä ihan vitusti pelkkää poppia, Justin Bieberi, jota tuulii, sekä myös uniikki. No jota sun lempijukkiksi niin ja oot varmaan nussin joka ikistä niistä. Mä en ymmärrä mitä sä oikein musta haluut. Nimittäin sä voit ime vaikka metsikau, koska mä tiedän että sä oot sisältäsi homo. Mut fyysisesti sä vaikutat että sä oot hetero. Mut sä et oo sitä, sä et oo mitään sinne päin. Jäpä on pelkkä gay, ja ei mitään heipä hei. Siinä sulle sitä aitoa kamaa. Hei Koilukylä, te voitte haastaa jo vitut. Niko toksoi, sä tuut kuolemaan. Metsiperse tänään nuolen. Niko toksoi, sä voit haistaa vittuu. Teknisiä ongelmia on sun himassasi. Niko toksoi, sä voit haistaa jo vittuu. Teknisiä ongelmia on sun pääsis sisällä, motherfucker. Tässä sulle sitä aitoja vitu vinistä murhaa. Mä tuun sun tänään kylläkin vittu surmaa. Sun perheesi ja sun koko vitu faijasi. Ja tuun viemään teidän kamanne, eikä myös pudinne pusseinen päivineen. Ja niputa teidän ruumissäkkeihin. Te tuutte tänään kuolemaan. Klik klak boom, kuulat kauan motherfucker bitch. Ne ootte huorii, sitä just teitä tulee tippumaan. Nussika ja mummoja on ne ihan sama. Te ootte jo tänään kuolleita molemmat siellä Koilukylän huudeilla. Niko toksoi, mitä sä musta haluut? Teknisiä ongelmia vai on sun himassasi? Ei mikään ihmekään kun sun mikkis on rikki, koska jäpä on niin pelkkä vitsi. Teknisiä ongelmia osa 2.